No tietysti se ensimmäinen sisääntulo, niin se on aina jännittävä pelaajalla kuin pelaajalla, että kun ei tiedä oikeastaan, että mikä muuttuu, muuttuuko mikä on se vauhti, mikä on se tempo, että sen vaan niin kuin periaatteessa sitten niin kuin itse kokemalla näkee, niin siinä kuitenkin aina. Ainahan se on jännittävä ympäristö. Jussi on ensikertalainen ja energinen ja tuommoinen niin kuin hyvinkin taisteleva maalivahti, niin siinä on tietyt omat niin kuin, että saa vähän ehkä rauhoitettua sitä niin kuin ilmapiiriä, että ei mikään muutu, kun tulee SM-liigasta tähän maajoukkojen ympäristöön, niin se on tietysti ehkä tärkein, mutta Nikohan on tuommoinen vähän kokeneempi konna jo, niin siinä haetaan enemmän niitä perusjuttuja, mitä Niko tarvii, että homma käy.